Vähän pohtimaan. Järkeä hyvin laittaa tässä pikkuria. Joo. Joo. Elikkä meillähän ihan nyt välillä aina arvotettu omasta päästä. Elikkä toimintakyky niin sanotusti uhkalla erikoistuneena on kelkka ja ilman uhkaa pimeä. Ja siellä pimeässä huoneessa mä Pertti teki itse pimeästä huoneesta, siellä ei ole sinänsä mitään siinä sinä. Niin siellä on kaikki turvat tässä. Siellä toimintakyky eli rohkeus rupesi hiukan rakentamaan. Kelkassa selvitti loppupelissä aika hyvin. Vähän apuja jouduttiin antaa siinä loppuvaiheessa. Mutta siis niin kun, täällä on sellainen arvostelusana tästä toimintakyvystä kuin kohtuullisen pieni plus 1p. Niin se oikeastaan kuvaa aika hyvin sitä rohkeutta. Sillä oli rohkeutta, se pystyi sitten taas kun tulee tämä terävyys tuossa seinässä, se pystyi sanomaan siellä, että saataisiin sanoa kohta rumankissa. Ja se sieltä sanoi, niin kauan kuin sitten kun tuli se loppu siinä lähellä ja sitten siinä on huikauhistus, mikä on toisaalta hirveän viisasta, kun sitä ymmärtää, että huikauhistuskin on olemassa. Eli osoitti kohtuullisesti aggressioituja siellä seinässä, mutta heti kun rooli vaihtui, niin koira vaihtoi kanssa kasutteeksi. Tämä olikin. Tästä pääsi säikähykseen. Oli hyvin ystävällinen, ei se saatto mennessä. Puolustushalu. Haetaan halua, ei kykyä. Sillä oli halu puolustaa pienintä mahdollista laumaansa, eli sinua ja häntää. Kyllä se oli sille ihan kohtuullisen hillitty, +3. Sitten tulee niin pisteet kohdalla. Sitten taisteluhalu. Sen kyky ja halu nauttia lihaksien ja leukojen käytöstä, leikkiä. Se jäi pieneksi. Pieneenkin kuitenkin on halua. Että jos ei sillä olisi sitä, niin silloin se olisi jäänyt näyttämättä niissä esimerkiksi siellä seinällä ja tuossa hyökkäyksessä. Että sen verran sieltä kuitenkin on, että pienesti puolustuksen kautta niin sitten näytetään, että tullaan. Hermorakenne. Sillä on hermot plussalla, +1p. Hermostunein pyrkimyksin. Kyllä sille jäi kuormaa. Testin tarkoitushan on kuormittaa koiraa. Ja sille jäi sitä ja se jäi vähän hengästyttäänkin vähän. Mutta ihan hirveän hyvät arjen hermot. Niillä kyllä pärjää. Temperamentti, eli sen mielen vilkkaus, miten se ottaa sille asetettuihin kohteisiin kantaa. Erikoiskokeena on tuo tynnyri. Siellä väistö oli semmoinen, että hyvä kun jalat piisasi. Mutta kaikkiin muihin asioihin, mitä täällä testissä oli, niin se pysyy hyökkäyksissä koko ajan, kohde pysyy, katse pysyy siellä, se pystyy keskittymään niihin asioihin, mitä sille täällä laitettiin. Niin se on kohtuullisen vilkas, +2. Se pysyy niin kuin järkevästi kuitenkin niin kaikessa mukana. Kovuus, pehmeys, se on koiran muistia, miten se täällä ottaa kuormaa, muistelee hyvällä vai huonolla. Se jättää kuormaa hiukan päälle, se on hieman pehmeä. Se muistaa varmasti hyvät asiatkin, mutta täältä varmaan muistaa ne semmoiset huikauhistukset. Se on +1. Luokse päästävyys. Me laitettiin 2A plussalle. Luokse päästävä aavistuksen pidättäväinen. Sillä niin jäi pikkusen niissä niin sitten hyökkäyksen jälkeen, ei se ollut niin sitä mieltä, että ihanako siitä ollutkaan niin pahaa mulle. Sitten leikkiessä se ei pystynyt, se pystyi leikkimään sun kanssa niin kauan kun minä otin sen ja nousin seisomaan, niin sitten heti, että tuo on vieras, en mä oikein siitä tykkää. Mutta ihan silti joka kohdassa käsiteltävä ja niin se sallii. Semmoinen ehkä pieni ujous niin vieraita kohtaan. Että... Sitten noista laukauksista koira saa kuulla ne ja se kuuli. Ammuttiin se 3, ei ottanut siitä hirveästi painetta sen enempää mitä sitten jäi tuolta niin hermostuneen pyrkimyksen. Se jäi 3 plussalle laukausvarma. Sitten kun tämä kaavake arvottaa noita pisteitä 124 plussaa ja 10 otettiin sitten pienestä pois, pienestä taistelutahosta 114 pistettä. Se oli teille ainut